Tervetuloa mukaan Tutohokin pregameen. Tänään käsitellään viime viikon otteluiden lisäksi myöskin keskiviikkona kotona pelattava ottelu, jossa vastaan asettuu Kokkolan Hermes. Keskiviikon ottelu on myös kauden ensimmäinen opiskelijapeli, joka tarkoittaa sitä, että siihen pääsee kaikki opiskelijat ilmaiseksi sisään haalareilla tai opiskelijakorttia näyttämällä. Tänään pregameissä meillä on haastattelussa Tuton hämeenlinnalaistaistoiset vahvistukset, eli Etuville Arkiomaa ja Matias Haaranen. Viime viikolla pelasti kotipelit IPK:ta ja Keupaa vastaan, niin millainen fiilis viime viikosta jäi? No joo, no ihan hyvä fiilis jäi. Keupaa vastaan oltiin vähän jaloissa, mutta sitten saatiin IPK vastaan paikattua se ja saatiin 3 pistettä. Sitten sinne Matiakselle seuraavaksi. Perjantaina onnistuitte vihdoin ottaa sen kauden ekan 3 pisteen voiton, kun IPK kaatui 5-3, niin kuinka iso helpotuksen se voitto toi? No olihan se tietysti helpotus, että vähän turha tiukalle on nyt muutama peli tässä mennyt Lempäälässä ja sitten toi peli, että ehkä pitäisi tavallaan paremmin rankasta sitten, kun ne paikat tulee, ettei menisi noin tiukka, mutta kyllä se nyt tietysti helpotti ja auttaa sitten seuraavan pelin lähtiessä. Sulla on aika tehokas alkukauta ja on ollut 4 peliä, 3 maalia, 2 syöttöä, niin miltä on oma pelaaminen tuntunut? No joo, että sentterin paikalla, että kyllähän siinä aika paljon hommia on vielä tehtävänä, että se niinku vähän luonnistus sinne päin, että kovasti tehdään töitä päivittäin sen eteen, että jossain vaiheessa sitten kulkee niin kuin sentterin pelaaminen pitää kulkea. Sieltä tulee keskiviikkona Hermes vastaan täällä Marlin Areenalla, niin millaista matsia odotat silloin? On tiukkaa peliä tietysti, niin kuin nämä kaikki pelit on, että tasoista vääntöitä on. Ja Hermes ei ole ilmeisesti pelannut kovin hyvin nyt alkuaikasta, mutta kyllä siellä pitäisi niin kuin paperilla ihan hyvä joukkoja olla. Että varmasti jos peli päällä on, niin tiukka peli. Niin kuin Matias sanoi, niin Hermes ei ole kovin vahvasti kautta aloittanut 4 peliä kaikki takkiin ja omissa soinut 25 kertaa jo, mutta ei tässä sarjassa varmaan silti niitä helpoja pelejä ole, mihin takki auki pystyisi lähtemään. No joo, ei oo. Kaikki jengit on tosi hyviä, että joka ilta pitää pistää parasta pöytää, jos mieli voittaa. Sä sanoit tuossa aikaisemmin, että varsinkin pelien tappamista ja niin kun tylyyttä pitää parantaa, niin onko vielä jotain muita osa-alueita, mitä pitäisi hioa erityisesti, että pystytään sillä voittajan tiellä pysymään? No ei nyt, no se nyt on varmaan se suurin tällä hetkellä, mihin pitää, ja en tiedä miten ylivoima on onnistunut, mutta varmaan sieltäkin pystyisi vielä lisää tuleen tehoja. Että sitten, no puolustuspelaaminen oli viime pelissä selkeästi parempaa kuin aiemmin, sitä kun jatkaa, niin varmaan hyvä tulee. Loppuun sitten yhteinen kysymys, mihin kumpi vaan saa vastata. Teillä on molemmilla paljon historiaa tuolta Hämeenlinnasta, niin miten te vertaisitte Hämeenlinnaa tähän Suomen henkiseen pääkaupunkiin, eli Turkuun? Ei niitä voi verrata, että Hämeenlinna on sen verran parempi paikka. Mutta Turkukin on tosi mukava paikka, että kyllä täällä niinku viihtyy tosi hyvin. Ei mitään, kiitos ja tsemppiä matsiin. Kiitos. Näillä miettien siis kohti keskiviikon Hermes-ottelua. Tuon ottelun lisäksi Tuto pelaa kotona myös perjantaina, jolloin vieraksi saapuu Roki Rovaniemeltä. Viikon molempia otteluita voit seurata täältä Päätyravintolasta, ja oman pöytävarauksesi tai lisätiedustelut voit tehdä olemalla yhteydessä Tutohokin toimistoon. Edullisemmat ennakkolippusi viikon molempiin otteluihin voit hankkia lippupisteen ennakkomyyntipaikoista tai osoitteesta www.lippu.fi. Nähdään hallilla! Maalataan taas kaupungin värikkäintä.